Flow-tilaan pääsee ainakin näiden askelten kautta. 9. askel kohti mielenmestaruutta. Jos mä oon jotenkin jakanut ne niin, nämä askeleet, että me kuitenkin 10 askeleella päästäisiin eteenpäin. Nämä ei ole täydellisiä, eikä nämä ole kaiken kattavia, eikä nämä ole kaiken pois sulkevia, mutta nämä on vaan semmoinen 10 askelta, mitä mä oon ajatellut oman elämäni ja se, mitä mä oon tehnyt tutkijana ja mitä mä oon perehtynyt vaikka erilaiseen tutkimuskirjallisuuteen, miten mä oon jutellut niiden monien ihmisten kanssa, jotka eittämättä on äärettömän hyviä siinä, mitä ne tekee. Niin siis minun mielestä näillä 10 askelilla pääsee eteenpäin. 9. askel on se, että meidän pitäisi pyrkiä päästään flow-tilaan mahdollisimman usein. Et jotenkin se flow-tila, vaikka sekin voi kuulostaa siltä, että flow-tilaan pääsee ainoastaan vaan tiettyjen ammattien tai tietyn tämmöisen niin kuin aktiviteetin myötä, mutta itse asiassa flow-tilaan voi päästä lähes missä tahansa tekemisessä, milloin tietyt kriteerit täyttyy. Ja mä käyn ne kriteerit nopeasti nyt läpi. Et miten me mahdollisesti voitaisiin lisätä lisää tämmöistä virtaavaa flow-tilaa arjessa. Monet tutkijat on sitä mieltä, jotka muuten tutkii tätä flowta, että ihmisen yksi perimmäinen merkitys olisi se, että me pystyttäisiin kytkeytymään tämmöiseen flow-tilaan, jolloin se, mitä ihminen tekee, on tosi virtaavaa ja helppoa ja kaikki, mitä siinä tapahtuu, niin jotenkin rikastuttaa sen ihmisen olemassaoloa. Flow-tilaan pääsee ainakin näiden askelten kautta, että se, mitä me tavoitellaan tai tehdään, pitää olla tietenkin tärkeää ja merkityksellistä. Se pitää olla tärkeää ja merkityksellistä. Muuten me ei anneta sitä efforttia ja panosta siihen, mitä me ollaan tekemässä niin paljon. Ja jos ei tämä vireystila ja jos ei ihmisen kehomielitilan vireystila nouse, jos ei se asia ole merkityksellinen ja tärkeä, eikä se synnytä innostusta tai tämmöistä jopa inspiraation henkeä, niin silloin me todennäköisesti ei päässä flow-tilaan. Mutta silloin kun joku on innostavaa, joku on merkityksellistä ja tärkeää, niin meillä on kyky tavallaan keskittyä huomattavasti paremmin siihen, mitä me tehdään. Ja silloin kun me keskitytään paremmin siihen, mitä me tehdään, silloin meidän aivot ottaa tavallaan informaatiota vastaan. Ne toimii erilaisella taajuudella, erilaisella tavallaan rytmiikalla. Sen takia me tarvitaan sitä vähän kohonnutta vireystilaa. Ja näin se syvä keskittyneisyys, mihin me aletaan syvästi keskittyä johonkin tekemiseen, se alkaa tavallaan palkita sitä järjestelmää niin, että kun me saadaan tarpeeksi välitöntä palautetta sille tekemiselle, ja nyt tämä välitön palaute ei tarkoita sitä, että joku pitäisi olla antamassa sitä palautetta, vaan se palaute voi tulla vaikka kirjoittamisesta, että kun sinä olet syvästi keskittynyt kirjoittamiseen ja sä näet, että se mitä sä teet, niin se alkaa tuottaa tulosta. Tämä on se niin välitön palautus. Niin silloin me siirrytään tämmöiseen tilaan, missä tavallaan me ollaan syvässä keskittyneisyyden tilassa, missä se aika häviää ja ne omat emotiot häviää ja tunteet häviää ja me tavallaan siirrytään semmoiseen virtaavan flow-tilaan, jossa tämä ihmisen järjestelmä kykenee tuottamaan jotain semmoista, mitä me ei välttämättä tiedetä, mitä kaikkea me pystytään tuottamaan siinä hetkessä. Flow-tila voi syntyä silloin, jos ympäristö on rikas, niin sanotusti vähän vaarallinen urheilussa tai erilaisissa ammateissa, mutta se voi syntyä ihan keskustelussa, se voi syntyä editoinnissa, se voi syntyä tekstin tuottamisessa,
Se voi syntyä missä tahansa, missä ihminen voi siirtyä syvään keskittyneisyyden tilaan asiassa, mikä on ihmiselle merkityksellistä ja tärkeää. Ja tämmöisiä tiloja meidän tulisi arjessa pyrkiä lisään. Pitää huolen siitä, että päässään tämmöiseen tilaan.